Tervetuloa Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esiintyjäkaari. Ilmaksi rikas piirakka ja kukkoperinne on osa Karjala. Kukilla saa ensi iltansa näytellä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaran tietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Tänään on torstai 15.8. ja kello on 10. Parin tunnin päästä kajahtaa lähtölaukaus karhufestarille, joka on kolmipäiväinen. Sekä perjantaina liittyy mukaan villiruokafestari. Tässä vierelläni on festivaalin johtaja Maarit Hämäläinen-Koljonen. Millaiset ennakkotunnelmat sulla on, kun kahden tunnin päästä festarit alkaa? No, tunnelmat on kyllä hyvät ja iloiset ja myöskin levolliset. Pikkusen tarkkaillaan noita sääennusteita liittyen tietenkin veistämiseen ja sitten siihen koko perheen tapahtumaan, mikä on sitten iltapäivällä alkaa tuossa Piirolan pihassa. Että yritetään puhallella noita pilviä pois Ilomantsin yltä. Tämmöinen kolmepäiväinen festari, niin kuinka paljon se työtä vaatii ja minkälaista talkooporukkaa? Kyllä se työtä vaatii ja talkootyötä myös ja ison talkooporukan. Tässä on kymmeniä ihmisiä mukana ja tämä festivaalin rakentaminen on aloitettu vähän reilu vuosi sitten. Ja voi sanoa, että ensi vuoden festivaalin rakentaminen on aloitettu kanssa jo muutama viikko sitten, että tässä rinnan tehdään. No tämä on nyt niin kuin kuudes festivaali, eikö vain? Kyllä, kuudes vuosi. 2014 on ollut se ensimmäinen. Miten tämä poikkeaa niin kuin aikaisempiin vuosiin verrattuna? No sen voi sanoa, että veistäjiä on tänä vuonna ennätyksellisen paljon. 35 veistäjiä tuossa pitkässä kisassa ja pikakisassa on 27. Ja sitten varmaan niin kuin vuosittain tuo oheisohjelma muuttuu, että siellä on erilaisia painotuksia. Tietysti tuon aina sen kunkin vuoden teeman mukaan. Ja tänä vuonnahan veistokisoissa on teemana liike. Se varmaan tuo niin kuin moottorisahaveistäjille haastetta. Kyllä, sellaisia kommentteja on tullut ja se arvattiinkin, kun sitä teemaa aikanaan päätettiin, että tulee keskusteluttamaan. Mutta innolla nämä ovat tähän tämän haasteen veistoteeman ottaneet vastaan. Sitten perjantaina tulee villiruoka mukaan tähän. Kyllä, heillä on tuolla jo alue rakennettuna valmiina ja viime fiilauksia tekevät siellä. Ja myöskin siellä on ennätysmäärä mukana olijoita. Erityinen ilo tätä festaria tehdessä on se, että mukana on todella monia paikallisia tahoja. Ja että tässä festarin oheisohjelmassa näkyy vahvasti paikallisuus ja Ilomantsi ja ilomantsilaiset taitajat. Se on suuri ilo ja se on suuri ilo meille tekijöille ja myöskin tänne tuleville vieraille. Hyvää festivaalia, Maarit. Sivistysliiton kulttuurituottaja Raija Kallioinen. Minkälainen rooli sulla on tässä karhufestareissa? No, Maaseudun sivistysliitto on tässä Ilomantsin kunnan kanssa pääjärjestäjä tässä veistokilpailussa ollut alusta alkaen ja on ollut mukana joka kerta. Ja minun rooli on olla tässä järjestelyvaiheessa veistäjien yhteyshenkilö, että kaikki kirjeenvaihto, että veistäjät tietää, että mihin he on tulossa ja milloin alkaa tapahtumat ja niillä on paljon kysymyksiä, vastailen niihin. Ja sitten on tuomariston sihteeri, että on kaikkiin tuomareihin etukäteen ollut yhteydessä ja heidän kanssaan kierrän ja sitten kun tulee nämä arviointikokoukset, niin teen niistä ne muistiot ja sitten hoidan tätä tiedotusta myös, että on näitä lehdistötiedotteita jaellut sinne ja tänne ja nettiin ja someen ja kuvia pannut eilisiltanakin yötä myöten tuonne maailmalle. Mistä kaukaa tulee kaukaisimmat veistäjät? No, USA:sta on tuo Lee Ann Oman, että meillä on nyt amerikkalainen naisveistäjä kilpailussa mukana. Tämän veistoskisan niin kun tämä teema on liike. Mitä luulet, minkälainen haasteellinen tuomarointi tästä tulee? No, tuomarointi on haasteellinen jo ihan siinä, sen takia, että meillä on niin suosittu tämä kilpailu, että meillä on 34 veistäjää. Pitkässä kisassa sehän on tuomaristolle ihan hirveä urakka, niin kuin kaikkiin muodostaa mielipide ja kanta. Ja tämä teema, liike, tämä on haasteellinen veistäjille.
Että ei tämä nyt tuomarille niin haaste ole, mutta veisteillehän on hirmu vaikea niin kuin liike kuvata elävästi. No tämähän on tämä Karhufestivaali, maailman paras festivaali. Että täällä on niin kuin luonto ja ihmiset ja koko tämä mieliala on niin kohdallaan. Että tänne on, ja sitten tämä on minun mielipide, mutta sitten olen huomannut myös, että veistejät ovat tuolla sosiaalisessa mediassa kirjoitelleet, että vuoden kohokohta tulossa. Ja kyllä tämä onkin vuoden kohokohta. Toiminnanjohtaja Tarja Tuupanen, millä tavalla 4H on mukana karhufestareissa? No hyvin monella tavalla. Eli tälleen torstaina meillä on tuossa tuo lasten ilmanen työpaja. Tehdään kaarnaveneitä yhdessä sitten tuon taitokeskuksen kanssa. Taitokeskus ompeluttaa purjeet ja me tehdään se kaarnaveneosuus. Ja sitten sen lisäksi meillä on tämä kirpputori auki vielä tämän karhufestivaalin ajan. Sitten perjantaina meillä onkin silleen, että ollaan mukana tuossa koululaisten rastipisteellä yhdessä hoitoyhdistyksen kanssa. Ja sitten on tuota päivemmällä on sitten tämmöinen työpaja, minkä Leader on tilannut sitten kaikille kansalle, 60 hengelle lapsista vaareihin. Ja samoin sitten lauantaina on myös se työpaja sitten samanlainen 60 hengille. Ja tehdään kierrätysmateriaaleista karhurintakoru, eli käytetään tuohta ja sitten kierrätysmetallia, eli tuikkufoliota siihen. Tervetuloa vaan! Minkälaiset odotukset on tästä viikonlopusta? Vauhdikkaat varmasti on, että viime vuonnakin lasten kanssa tuossa oli tosi ihana työskennellä. Työskennellä innokkuutta näkyy ja silmät tuikkii, kun osaa tehdä, huomaat, minäkin osaan tehdä. Tauno Kangasluoma, sulla on tuommoinen oikeastaan hauska tuommoinen sirkusmeininkinen. Kaksi karhua ja ratsasta. Ja, mistä idea? Tästä aiheesta. Go karhu go! Siinähän on, kato, liikettä, kun se rupeaa komentamaan noita karhuja ja kato, hyppyyttää niitä ylös ja alas. Ja siellä on tahtipuikko käsissä ja niillä se ohjaa toinen puikkoon toista karhua varten ja toinen toista karhua varten. Ja niillä se temppua esittää. Sirkus on sirkus. Oliko niinku vaikeeta, siis kun niin sanottu pölökyn näki, niin Syntyy kun pölökyn näki. Ennen ei voi oikeastaan suunnitella mitään, ennen kuin näkee pölkyn. Taikka sitten täytyy olla vähintäänkin varasuunnitelma. Jos on pieni pölkky, niin sitten niin se alkuperäinen suunnitelma täytyy muuttaa. Onko kilpailijalla niin kun, miten paljon aikaa niin kun nähdä se pölkky, että pääsee suunnittelemaan? No, kyllä sillä oikeastaan on aikaa päivää ennenkin näkee. Riippuu kuinka monen aikaan tulee kilpailualueelle. Niin, jos, niin kuin mekin tultiin päivää aikaisemmin, niin me täältä jo pääsin niin kuin vähän valkkaamaan pölkyä. Mä vaihdon pölkyä, mulla oli pienempi alumen pitää ja sitten se vaihdettiin pikkusen isompaa. Mulla oli tarkoitus saada noin karhuin korkea, että mulla oli 50-senttinen pölli, niin se on jäänyt kauhean matalaksi noin karhut, niin sitä vaihtoin. Mä halusin ison pölli. Tänä vuonna tämä on ollut pääsääntöisesti niin kuin pikkusen liian pieniä nämä pöllit. Näitä on kaikki valittanut, että taisi olla isompia. Monesko kertaa on olla täällä Ilomantsissa? Tämä on neljäs kerta, mutta toinen kerta niin kuin sahaamassa. Mä olin toissa vuonna sahaamassa tuossa. Tämä on nyt toinen vuosi, kun mä olen täällä sahaamassa. Mutta tämä on neljäs kerta. Mä olin viime vuonna oltiin niin kuin turistina täällä. Ihan seurattiin. No tässä maassa sitten näkyy näitä karhuja, kettuja, pöllöjä, metsoja. Niin varmaan harrastus on enemmänkin takana. Tämä on ihan nyt sitten, kun eläkeläisillä on vapaa-aikaa, niin mä näitä vinkutan päivittäin lähes. Kiitoksia paljon. Kiitos. On perjantai, vähän vajaa 12 kelloa ja villiruokafestarit alkaa. Olen tämmöisessä kojussa kuin Villit juuret. Täällä löytyy Venla ja Seppo Siltovuori. Mitäs villiä teillä on tarjolla nytten, Venla? Täältä löytyy kuusenkerkkä simaa, savulahna piirakkaa, kauratäytteisiä Karjalan piirakoita vuohenputkimunavoilla, pettusipsejä ja lisäksi vielä tattaririeskaa. Onko kaikki omatekoisia? Kaikki on aivan omatekoisia ja käytännössä myös reseptit on tämmöistä omaa tuotekehittelyä. Mitä muuta voit kertoa villistä tai villiruuasta? Oletko kauan harrastanut sitä ja mistä nämä tuoteideat tulee sulle? No hyvin nuoresta asti on tietysti, kun maalta tulee, niin on tullut käytyä niin kuin metsissä ja sitten perinteisempää tällaista sienestysmarjastus, mikä kulttuuri edelleen elää vahvana täällä Pohjois-Karjalassa ja etenkin syrjäseuduilla ja tämmöisillä maaseutualueilla. Mutta sitten ehkä muutaman vuoden ajan olen ollut
näihin yrtti ynnä muuhun vähän erikoisempaan sitten perehtynyt. Ja täällä villiruokafestareilla olen ollut joka kerta, eli tämä on nyt kolmas. Silloin olin se oli ihan ensimmäinen tämmöinen juttu, missä olin, ja nyt tämän vuoden alusta perustin sitten 4H-yrityksen. No sitten Vellan isää, Seppo. Kuinka kauan sinä olet ollut mukana näissä villiruokajuttuloissa? No nyt tämä uusi vaihe on tässä tämän tyttären niin kuin matkassa kulkenut ja ollut autokuskina vähäsen, mutta kyllä nämä niin kuin 60-luvulla muistan lapsena, niin näitä käytettiin kaikkia aika paljon. Että esimerkiksi nokkoskeitto oli silloin ihan arkipäivästä, ettei se ollut mikään festivaaliasia. Mitä luulet tänä päivänä, pitäisikö niin kuin luonnon antimia enemmän käyttää? Kyllä, tietysti kaikin puolin olisi, niin kuin, ja nimenomaan esimerkiksi tuo luonnon kala, niin se on ihan se on älyttömän vähissä se, missä, minkä verran sitä nyt kalastetaan, että siinä olisi suuri mahdollisuus nimenomaan näillä seuvuilla. Mutta ne on aika vaativaa hommaa kyllä, että se on niin kuin keräilytalous kaikkineensa, niin se on aikaa viepää ja sillä lailla, että ahkeruutta, uurastusta vaativaa. Että, mutta toivotaan, että tämän, niin kuin ihmiset tämän innostuu ja sitten sitä myöten niin kehittelee kaikenlaista mukavaa niistä suuhunpantavaa. Täältä löytyy myös pettua ja toimittajallekin oli vähän yllätystä. Se on puusta. Kerrotko lisää? Niin se tulee se pettu. Sehän on vanha Saarijärven Paavostahan myös, se muistetaan, että puolet petäjäistä piti panna silloin, kun Halla vei ruisvainioilta paraat sadot, niin puun ja kuoren välistä siitä nilasta, niin saadaan se pettu männyssä. Se vaan sitten kuivatetaan ja jauhetaan ja lisätään ruisjauhoja, siinä on niin kuin suur osa, mutta pettua on kolmasosa. Että se on ihan petäjä. Neljäs osa on pettua. Ja se pettu on paahdettu ja jauhettu ja se on tehty tässä semmoiseksi lastuksi, jossa on myös kuivattua vuohenputkea, nokkosta ja suolaa. Ja se tarjoillaan nokkosherneen dipin kanssa tämmöisenä sipsin tyyppisenä terveellisenä C-vitamiini- ja rautapitoisena tuotteena. Kiitoksia ja hyviä villiruokamyyntiä. Helsingistä Päivi Parviainen on ensimmäistä kertaa käymässä Karhu- ja villiruokafestivaalilta. Nyt on 2 päivää täällä jo katsellut tätä, niin mitkä on fiilikset festareista? Ihan hyvät. Ainakin pitkiin aikoihin Ilomantsin reissulla, niin täällä on porukkaa kylällä. Ei tunne oloansa yksinäiseksi. Ihan hyvä, kun järjestävät tämmöistä. Ihan pelkkää positiivista. No sitten oot katsellut noita karhunveistäjiä. Mitä niissä oot kiinnittänyt erityisesti huomioon? Sitä, että miten taitavia nämä sahurit on, ja tosi näppäriä ja hyvännäköisiä veistoksia tulee. Siellä on muutama suosikki, että saa nähdä, huomenna minä äänestän, että saa nähdä, osuuko kohdalleen yleisöäänestyksessä ja tuomarointiäänestyksessä, mutta katsellaan. No sitten täällä tänä päivänä aukesi tuo villiruokafestari, ja oot kävellyt niitä kojuja siellä läpi ja katsellut, niin miltä näyttää villiruokafestivaali? Ihan mielenkiintoisen näköistä. Se, että siellä joku paikka aukeni vasta sen jälkeen, tai oli kuulemma 2 tuntia myöhässä, kun oli jo festarit käynnissä. Mutta ei, eihän siinä. Katsellaan huomenna uudestaan, eli lauantaina, jos mentäisiin paremmalla tuurilla sille vaikka syömäänkin sitten. Hyvä juttu sinänsä. No entisenä ilomantsilaisena, niin minkälaista arvoa annat, että täällä järjestetään tällaisia juttuja? No sehän on tosi hyvä. Tosi hyvä juttu, että täällä tapahtuu jotain muutakin kuin että vaan on pelkkä kylä ja kaupat ja ihmiset käy kaupassa. Että lisää vaan tämmöisiä järjestelmät, niin joka kerää myös ihmisiä ja muita turisteja sun muita tänne. Aivan hyvä. No 2 päivän perusteella, niin on kävikö mielessä niin kuin mitä jotain semmoista kehittämisen aihetta vielä tässä? Tähän on 6. festari vasta Ilomantsissa. No mun on vaikea verrata siihen, koska en ole ollut aikaisemmin, että miten niin kuin, mutta näin ensikokemuksella, niin en osaa nyt kyllä tuohon, liian vaikea kysymys, Tuletko ensi vuonna uudestaan? Jos lomat sallii, niin mikä ettei. Riippuu ihan kesälomista. Hyvä, kiitoksia Päivi. Kiitoksia. Nyt olemme täällä Piirrolan piha-alueella ja tapasin täällä pariskunnan. Mistäpä kaukkasta tullaan?
Äänekoskelta. Mäntästä, taidekaupunki. Kerrotko nimesi? Arvi Möttönen. Eera Kukkonen. Ja miltäpä tämä Ilomantsi nyt sitten näyttää ulkopuolisin silmin? No tämä näyttää ihan kivalle ja mukavalle semmoiselle. Lupsakoita ihmisiä kaikki. Oletteko aikaisemmin käynyt täällä? On käyty. Onko tämä kolmas kerta jo? Täällä on tämä karhufestivaali ja villiruokafestivaali. Missä kaikkialla olette jo kerinyt käymään? Kyllä me on nämä kaikki edetty täällä läpi, mitä näitä on. Kyllä ainakin jo yhteen kertaan jo tulluiden käyty ja varmaan jo useamman kerran, kun täällä ollaan, niin kuin loppuvasti ollaan lauantakkeessa. Niin, eli ajattelin juuri tuossa kysyä, että kuinka pitkä aiotte viipyä täällä Ilomantsissa? No niin kuin minä loppuun. Niin, loppuvasti. Ollaan tuolla leirintäalueella, hommasin mökiin vuokralle 8 yötä ja silleen. Mutta vähän on itse täällä syntyisin kyllä, että on 4-5 vanhana muuttanut Joensuuhun ja sieltä sitten Mänttä vanhempien kanssa mukana. Sinä varmaan sit niin pitkän aikaa poissa olleena, niin onhan tämä Ilomantsi varmaan muuttunut paljon. On. Tämä on kyllä niin paljon ja mun hyvä ystävä asuu täällä Ämelinä aikaisilta kouluajoilta ja me tapaan häntä, että tässä kohta kuoli. Niin, mukavaa no tavata vanhoja tuttuja. On ja tuollakin näissä piireissä on pyöritty paljon. Niin aina tulee tuttuja vastaan. Äskenkin tuossa taidetalo, mikä tuossa nyt on, niin siinä niin taas tuli 2000. Mikä on kaikkein parhaiten jäänyt nyt mieleen tässä vaiheessa? Ei ole vielä. Villiruokapuolella ei ole vielä käynyt. Niin, käytiin toritapahtumassa ihan mukava tuo toritapahtuma käytiin tuossa. Sitten mä meinaan mennä tuonne kunnantalo vai mikä se on se vanha, niin huovuttaa karhupinssi itselleni. Hän tekee puusta, niin minä teen kaikesta muusta. Kaikkia kivaa tänne on järjestetty. Minnekäs aiotte nyt sitten suunnistaa? Kylläköhän me nyt. Mennään tuonne piiloon. Mikä toi? Katrivalaan sinne päin katsomassa, että koska saa sen ilmoittaa siihen pinssijuttu. No niin. Se on seuraava. Joo. Oikein paljon kiitoksia ja oikein mukavia karhufestivaaleja ja villiruokafestivaaleja. Nähdään joskus toistekin. Kiitoksia. Nähdään varmasti. Ne on ihan mukavia. Maukkula Mustikkamäen Blueberry Hill-festivaalin esityökaari. Piirakka ja kukko perinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa nähdä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.